ei lopu, jos tää on tän näköistä. Tää on säälittävää. Jatkakaa koko ajan purpeita. 10! Mitä sä teet? Häh? Oksennat. No niin, sit jatkuu. Oksennaa. Jatkuu. Mitä sä oot syönyt? Jatkuu. Hillomukki! Vauhtia. Te jää sinne niinku munimaa. Kieri nopeammin. No niin, ja purpeet jatkuu, kun on päässyt päätyy. Tätä tehdään niin kauan, että kaikki tekee täysillä. Nyt kun te ette tee täysillä, niin treenataan. Hillomukki! Nyt vauhilla. Juosten! Vauhtia. Ja 10 kielletty oksentaa sinne altaaseen. 1, 2, 3. 10 nopeammin. 10 samaan tahtiin kuin muutkin. Koko ajan hitain. 6. Kuulitko? Häh? Mitä ei pysty? Tee! Jalat irtoamaan. 4. No niin. 5. 6. Mitä vittua sä Ei tuu mitään nyt. teet? Miksi sä oot täällä? Testaamassa. No niin, tee niin kuin muutkin. Kaikki muutkin pystyy. Et oo paskimmassa kunnossa tästä porukasta, 9. mutta asenne näyttää tällä hetkellä paskimmalta.